Moikka vaan taas, eli mulla on tässä vieressäni Classic Bodybuildin lyhyen sarjan tuore voittaja Tuukka Heikkinen. Tuukka, miltä nyt tuntuu kisojen jälkeen? Tosi hyvät fiilist. Oli lyhyt dietti tuohon lähtökuntoon verrattuna ja saa sitten kunnon kuitenkin jonkunlaiseksi. Sä oot ihan tyytyväinen nyt tulokseen ilmeisesti. No, on tosi tyytyväinen, että ei paremmin olisi voinut mennäkään. Kuinka pitkä tää sun dietti nyt sitten on ollut? Ja mitä sä oot tehnyt dietillä? No, se on nyt ollut kaikkiaan 15 viikkoa ja koko ajan reenimäärät nousi tässä loppuun kohti ja olo meni heikommaksi, että tosi rankkaksi kävi loppuun kohti. Että en oikein ollut kuntoon tyytyväinen missä vaiheessa, että olisi vielä voinut jonkun kuukauden jatkaa. Nää ei nyt ollut sun ensimmäiset kisat kuitenkaan, että monenet kisat nää oli? No, nää on nyt kolmannet kisat. Että sulla oli jo kokemusta. Miltä se nyt kolmannella kerralla tuntui sitten? No, lavalla ehkä vähän helpompi, että löysi jo jotakin asentoja ihan kunnolla. Että ei enää unohdu ihan heti siellä lavalla, että mitä pitikään tehdä? Joo, ei unohdu. Mitä sitten sun ruokavalio tällä dietillä? Onko se ollut samanlainen kuin ennenkin vai onko se tehnyt jotain muutoksia? No, oikeastaan aika lailla samanlainen, että paljon on mulla hiilareita dietillä, että pian tuon päänopin ihan kunnossa, että muuten protskupitoneet. Ja oli samantyyppinen dietti kuin viimeksikin, että et kokeillut mitään uusia juttuja tällä kerralla? Joo, ei, että kalorit pysyy oikeastaan samana koko ajan, että liikunta oli se, jota lisäsin koko ajan. Että miten sä sitten teit treenien kanssa? Oliko ne samanlaiset kuin edellisellä dietillä? No, oikeastaan nyt tuli, että 2 kertaa päivään pystyi reenaamaan, niin sitten meni 6 viimeistä viikkoa meni ihan, että pari reenipäivää ja tietysti pari lepopäivääkin oli sillä mukana. Miten tämä kisaviikko, millainen tämä on ollut? Kuinka sä oot valmistautunut itse näihin kisoihin? No, oikeastaan olen vaan yrittänyt polttaa rasvaa, että sitä on kuitenkin ollut tässä ihan tarpeeksi. Että ihan viimeiset 2 päivää tässä ennen kisaa niin yrittänyt vaan levätä ja venytellä. Että ja mitäs nyt jatkoa? Onko kisasuunnitelmia tehty jo seuraavia? Joo, tuo syksy on niin kuin pääkisa. Että tämä oli vähän tämmöinen sivuprojekti ja tässä testattiin sitten monia asioita, värejä ja vähän tankkauspuolta ja miten nopeasti saa ylipäätään laihutettua painoa pois. Ja nyt on helpompi jatkaa sitten siihen syksyyn. Joo, nyt korkeinta se 2-3 kiloa painoa lisää ja sitten semmoinen lyhyt tehokas dietti sitten syksyyn. Selvä juttu, ei muuta kuin onneksi olkoon ja tsemppiä siihen syksyn diettiin. Kiitos.